Tänään mennään paihin. Ajettiin 4 tuntia paihin Chiang Maista mopolla tämmöstä vuoristotietä tänne vuorten huipuille, missä tää pai sijaitsee. On erikoinen paikka. Tää on joku 2000 asukkaan kylä. Aivan täynnä turisteja. Niin kuin mekin ollaan, turisteja. Ei sinne mitään pahaa, että tämmönen pikkukylä on eläväinen siksi, että täällä on jengiä, mutta... Mutta täällä ei oikein oo mitään muuta ilmeisesti. Safkapaikkoja ja hostelleja. Ei oo toripäivä tosiaan vissiin vielä alkanut. No eihän kello olekaan kuin vasta 1. Täällä nämä marketit tuppaa aika usein olen semmosia, että ne on enemmän auki tuossa yöllä kuin päivällä. Pitää etsiä joku toinen paikka, jossa safkailla. Tässä matkalla käytiin katsomassa yhtä vesiputousta, jossa oli armeijan äijät rahastamassa. Se olisi maksanut semmoisen 3 euroa per naama, mutta nyt saavuttiin tänne paihiin ja täällä on tota ihan ilmaiseksi tämmönen aika törkeen siisti vesiputous. Mennään katselemaan, millainen se on. Muuten ihan hieno paikka, mutta täällä on jengiä kuin serenassa. Ei mahdu uimaa, ei mahdu edes pikku dipille. Tuolla on tommosia hyvännäköisiä pikku porealtaita, mutta itsesuojeluvaistoa on vähän liikaa, että ei uskalla sellaiseen mennä istuun. Sen lisäksi toi vesi tulee ilmeisesti jostain kohtuu korkealta vuorilta. On aika kylmää. Maisema on kyllä ihan kiitettävä. Jummi jammi! Oltiin ajamassa pois tuolta vesiputoukselta. Niin eikös tosta vasemmanpuoleiselta liittymästä pamahda eteen 6 koiraa? Aivan törkeätä rallia, niillä oli joku hirveä jengimylly käynnissä. Löytyi tämmöset kohtuullisen pitkät portaat. Mennään katsoa mitä niiden yläpäästä löytyy. Kyllä kannatti kiivetä. Vuoren huipulta löytyi joku random äijä, joka on ruskettunut vielä huonommin kuin minä. Ja se on istunut todennäköisesti täällä auringossa aika paljon pidempään kuin meitsi. Nyt sitä anekauppaa. Nyt on maksettu sielun pelastumisesta. Minkä sielun? Tervetuloa geneerisen arvostelun pariin. En ihan varma mitä tää aine on. Kokeillaan. Ja saadaan auki. Aika tiukkaan pistene. Ei meinaa aueta. No,
Noi! Melko ärhäkä tuoksu. Melko yskänlääkemäinen, sokerinen. Hörpätään tää janoon ja lähdetään ajaan kohti Chiang Maita. Mun pakko matkustaa on jonnekin. Entisestä pois juna vie. On aivan sama minne kiirehdin, kun vain pitkä on tie. Taikina täytteenä jotain appelsiinikreemiä. Maistuu miedosti appelsiinilta ja kirkkokääretortulta. Eli todennäköisesti tässä on säilöntäaineita melko reilusti. Tota kreemiä on ihan liian vähän. Arvosana voisi olla 6 tamarindia 12. Paluumatka. Heti kun alkoi aurinko laskea, niin oli niin pimeätä ajaa, että alkoi koko ajan pelottaa. Ja sitten Aki päätti ajaa vielä 300 koko matka. Perse on aivan totaalisen hellänä, mutta takas Chiang Maissa ollaan. Ihan just ollaan meidän majatalolla. Päästään hieromaan linimenttiä helliin pakaroihimme. Oli kyllä melkoinen reissu. Hölkäsen törän! Bla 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 bla!